niin, Karu Craft Brew Vessel, joko Kudu tai Rino, henkinen. Ollut laakeri, täällä piti olla näitä enemmän erilaisia, mutta tässä on nyt vaalea laakeri, niitä oli myös tumma tarjolla, otin vaalean. Väri on tommonen houkuttelevan kirkas. Hieman epämiellyttävän humalan haju, semmonen kelmeä. Ei pahaa, mutta vähän ehkä humala ei ole mieleeni. Siksi ehkä 2-5. Hippis.